se on mestari voi puhetta nimenomaan, että nostaa ne kaikki muut ihmiset sieltä ylös. Vaatimaton, lakoninen, ahkera. Ehkä se kuvailu sopii hyvin, mitä ranskalaisessa on puhuttu. Ehdottomasti, ja vielä palaan tähän, että EM-finaalin tappiossa voiton siemen. Hän ymmärtää, mitä vastuunkemusturheilussa on ja mitä niistä voi oppia ja voittaa. Tämä on myös meidän suomalaiselle iso viesti, koska me saadaan turpaa meidän jalkapalloja siinä mallissa, missä se pitäisi olla. Kannattaa selittää vähemmän, jatkaa työntekoa, tehdä enemmän ja tehdä paremmin. Ja ymmärtää, että huippu-urheilu kuuluu vaikeat hetket, niistä voi oppia kaikista eniten. Ja se on se tuleva voiton siemen. Pariisissa tällä hetkellä 100 000 ihmiset, tai ainakin se 100 000 ihmistä juhlii tuolla Eiffeltornin kupeessa. Ja kuten näette, siellä ihmisiä on niin paljon tietoliikennettä, että kuvakin vähän pätki.